myös se ristiriita siitä, että miten teknologia käytetään, että onko se totalitaarinen autoratiivinen valtio, joka käyttää sitä kansalaisiaan vastaan, niin onko meidän silloin syytä tukea tämän kaltaista kehitystä teknologian avulla tai ei? Minun mielestä ei. Ja tähän pitää vetää niin kuin aika selkeä viiva siitä, että mitä me teemme ja mitä emme tee. Mennään heti isoon asiaan. Otsikko on laaja digitalisaation maailmankuva. Missä mennään? Mitkä on ne kolme tärkeintä kehitystä digitalisaatiossa tällä hetkellä ja vähän niiden vaikutuksiakin? Lähtökohtaisesti voisi todeta oikeastaan, että ei ole olemassa teollisuutta, jota digitalisaatio ei koskettaisi tällä hetkellä. Se tulee niin laajasti kaikkialla esille. Liiketoimintamallit disruptoituu. En ole löytänyt vielä parempaa suomenkielistä sanaa tähän. Hajotetaan tai haastetaan ihan eri tavalla. Mutta jos katsotaan niin sitä kokonaisuutta, niin onhan siinä niin tämä metaverse-keskustelu yleensäkin, mitä kaikkea siinä tapahtuu. Web 3.0 ja sitten lohkoketjut. Ne on ne, jotka on nyt tällä hetkellä myöskin aika lailla niin mediaseksikkäitä. Mä en sano, että ne on tällä hetkellä ne, jotka tuottaisivat jotakin kaikista eniten tai jotain muuta. Mutta ne on nyt ne, jotka on framilla ja ne, jotka on, niin kuin, joita katsotaan hyvin laajasti ja johon varmasti tullaan panostamaan hyvin paljon lähitulevaisuudessa. Panostaminen tarkoittaa käytännössä niin kuin kahta asiaa. Ensimmäinen on se tietenkin, että tarvitaan hardwarea, tarvitaan tavaraa, joka tuottaa sitä metaverseä tai lohkoketjua tai mitä tahansa. Ja toinen on tietenkin sitten ne applikaatiot, mitkä tulee siihen mukaan. Me ollaan nähty, se on ihan jäävuoren huippu itse asiassa vielä. Pääpointti yrityksillä on se, että heidän on valmistauduttava siihen, että tämä on tulossa, vaikkei se välttämättä tällä hetkellä tuotakaan mitään sen suurempaa. Ihan käytännön esimerkkinä niin tapasin kesäkuussa Yhdysvallassa Chris DeWolfin, joka on johtaa pelistudio nimeltä Jam City. Hän on enemmän ehkä tunnettu siitä, että hän perusti MySpacein. Ja Chris sanoi niin kuin hyvin selkeällä tavalla, että pelaajista maailmalla tällä hetkellä kaikki sanoo, että Metaverse tulee olemaan tämmöinen iso pelikeskus. 0,1% pelaajista tällä hetkellä pystyy pelaamaan jollakin tavalla niin kuin sillä tasolla teknologisesti ja muutenkin. Ei heitä kiinnosta niin, kuin niin pitkälle viety juttu. Niin se tarkoittaa heille sitä, että ei he satsaa siihen tällä hetkellä, mutta heidän pitää koko ajan seurata sitä, että mitä siellä tapahtuu. Ja mikä se seuraava steppi tulee olemaan, koska sitten kun se lähtee, niin se lähtee mielettömällä nopeudella. Ja sama koskee oikeastaan vähän kaikkia näitä uusia teknologioita. Et ei me tiedetä vielä myöskään, mikä protokolla tulee olemaan mainstream, tuleeko siihen joku open source juttu vai mikä se niin kuin on ja miten se reguloidaan. Eli itse sanon kaikille koko ajan, että pitäkää niin kuin silmät, anturit auki ja seuratkaa sitä, koska se tulee kyllä nopeammin kuin mitä me luullaan. Mutta nämä on nyt tämmöinen niin kuin kolme suurta kehitystä tällä hetkellä. Ja sitten tietenkin tämä nykyinen poliittinen tilanne ja muuta, niin kaikki mikä liittyy niin kuin kyberturvallisuuteen ja henkilöturvallisuuteen, dataturvallisuuteen ja sen käyttöön. Datan etiikka on myöskin erittäin paljon nouseva aihe. Tällainen aloitus. Niin kuin sanoit, niin tässä on nähty nyt näistä teknologioista vasta se jäävuoren huippu. Ja jotta tavallaan niiden merkitys tulisi meille itse kullekin ymmärretyksi, niin pitäisi jonkinlaisia vaikutuksia pystyä arvioimaan. Miten näet, että nämä kolme mainittua teknologiaa tulee vaikuttamaan meidän elämään? No ensin se liittyy niin kuin käyttöönottoon ja käyttöönoton helppouteen itse asiassa. Että tässä tulee aivan väkisinkin tällainen sukupolven kysymys siitä, että nuoremmat tulevat omaksumaan tämän käyttöönoton eri tavalla. He liikkuvat tässä niin kuin metaversessä ja muussa teknologioissa paljon helpommin kuin vanhemmat. Ja kyse on tosi niin kuin helppokäyttöisyydestä siitä, että pitää luoda sellainen malli, jossa pystytään yhdellä napin painalluksella pääsemään mukaan liikkeeseen tai maksamaan tai joku muu. Applehan oli silloin 2007 ihan uraanuurtava siinä, että Apple Music yhdellä napin painalluksella pystyi ostamaan kuin kappaleen. Aikaisemmin se oli niin kuin tosi hankala ja et pystynyt edes löytämään sitä mistään ja piti ostaa kokonaan CD tai God knows what. Helppokäyttöisyys tulee olemaan, niin se on niin kuin ihan primääri driveri ihan kaikessa. Et se, joka ratkaisee sen ongelman, niin se on niin kuin isolla. Toinen on niin kuin interoperability, eli se, että teknologioiden pitää toimia yhdessä. Jos meillä on 7 eri metaverse-alustaa, niin jos sulla on joku asetti yhdessä metaversessä, niin sun pitää pystyä käyttämään sitä siinä toisessa. Ja tämä on se toinen iso kysymys siinä erityisesti pelaajille ja näille, joka tulee olemaan se ehkä suurin driveri näin alussa. Että jos olet ansainnut jonkun miekan tai jonkun tällaisen härpäkkeen yhdessä pelissä, niin se pitää pystyä käyttämään samassa pelissä toisella alustalla.
nämä on tällaisia minusta isoja kysymyksiä, mihin nyt haetaan ratkaisuja. Joo, haetaan ratkaisuja ja kehitys on vielä osittain kesken. Minkälaisia pullonkauloja näiden teknologioiden kehityksessä? Et jos otetaan nyt vaikka täältä poimitaan, nyt puhuttiin metaversestä, mutta esimerkiksi kryptovaluuttojen suhteen? No kyllähän se lainsäädäntö ja regulaatio tulee olemaan se ensimmäinen siinä, että meillä on esimerkiksi Suomessa tällainen tilanne tällä hetkellä, että DAOt on laissa kielletty. Eli se tarkoittaa sitä, että ne suomalaiset yritykset, jotka lähtee hakemaan tämmöistä liiketoimintamallia, niiden on pakko mennä ulkomaille. Ja ongelmana on myöskin se, että lainsäätäjien ymmärrys siitä, mitä teknologia on ja miten se toimii, on kyllä hyvin hutera. Emme tosin ole ainoita tässä, jokainen maa painii tämän kaltaisten ongelmien kanssa. Toinen iso ongelma tulee olemaan työvoiman saanti. Kilpailumaailmalla tällä hetkellä on todella kovaa teknologiaosaajista, ja tähän meidän pitää kyllä puuttua todella kovalla kädellä. Ei voi kestää niin pitkään kuin se nyt. Me kilpaillaan Kanadan kanssa, johon oleskelulupa kestää 2 viikkoa. Perheineen, eli tämän kaltaisia kysymyksiä tulee. Ja sitten kolmas ehkä tällainen siiloutuminen. Olen monta kertaa käyttänyt tällaista kuvaa, kun, että mitä tapahtuu niin kuin valtiohallinnolla, kunnilla, kaupungeilla, teknologiatoiminnoissa, niin koko toiminta ohjaa semmoinen ei suinkaan yläpuolinen selkeä strategia, vaan koko toiminta perustuu tämmöiseen epätoivoiseen itseohjautuvuuteen. Ja ne ei niin kuin keskustele keskenään. Ne kaikki luulee, että tämä nyt kuuluu mulle. Tai ei sitten oikein luule, tiedäkään. Ja sitten mä oikein tiedä, miten tämä oikein toimikaan, mutta mä nyt koitan jotakin tehdä. Eli johtamisoppia niin kuin tämän teknologian omaksumiseen on myös asia, mikä kaivattaisiin niin kuin todella isosti. Eli osaamista, ymmärrystä, johtamista. Mitä sä sanoisit? Miten tämä ratkaista? Kenen tämä tulisi nämä ongelmat ratkaista? Onko se poliittinen asia? Se on sekä poliittinen, mutta kyllä se tahtotila on se ehkä suurin siinä, että tässä puolustetaan niin kuin näissä siiloissa niin kuin omia asemiaan. Että ollaan tyytyväisiä tähän eräänlaiseen tämmöiseen status quoon, että nyt meillä menee ihan hyvin, älkää tulko häiritsemään tätä. Mutta kun niin kuin mä alussa sanoin, niin ei ole olemassa teollisuutta tai toimintaa, mitä tämä digitaalisuus ei niin kuin jollakin tavalla haastaisi. Että se tulee kaikkialta läpi ja toiminnat. Jos joku liiketoiminta pystytään tekemään tehokkaammin toisella teknologialla, se otetaan käyttöön. Jos jokin lainsäädännöllinen toimija tai jokin toimi kunnissa tai jossain muualla pystytään tekemään tehokkaammin, niin se otetaan käyttöön. Ainakin pitäisi ottaa. Mutta sitten on tietenkin ihmisiä, jotka sanoo, että ei, kyllähän tämä toimii. Miksi me tehtäisiin tämä tällä tavalla? Kun kuitenkin puhutaan siitä, että digitaalisen kautta pystytään säästämään kymmeniä, satoja, tuhansia työvuosia. Ja jos tätä on mahdollista tehdä, niin miksi me ei tehtä sitä? Mutta se on taas sitä siloutumista ja omien vanhojen asemien pönkittämistä. Isoja haasteita kyllä myöskin henkisesti ihmisille ymmärtää ja omaksua tämä haaste. Digitalisaation jatkuva voimistuminen ja teknologia itse asiassa kokonaisuutena, niin siitä on tullut nyt aika merkittävä iso osa ihan geopolitiikkaa. Ja tämä on nyt tavallaan sitä kakun toista. Mennään kehityksessä eteenpäin, mutta sitten sillä onkin yllättäviä seuraamuksia. Miten teknologia ja geopolitiikka? Mitä meidän pitää ymmärtää siitä tänä päivänä? No se on aivan keskiössä. Teknologia tällä hetkellä on niin kuin keskiössä, kun puhutaan ihmisoikeuksista, demokratiasta. Mehän kaikki nähtiin, mitä tapahtui Yhdysvaltain vaaleissa, Brexit-äänestyksessä ja muuta vastaavaa. Se oli itse asiassa teknologia, joka se mahdollisti. Datan käyttöä siis. Haitallisiin tarkoituksiin. Mutta kyllähän se näkyy niin kuin ulko- ja turvallisuuspolitiikassa ihan selkeästi, siis Yhdysvallat Kiina-asetelma tällä hetkellä, se, että missä puolijohteet valmistetaan ja miten niitä pystytään myymään miten ne saadaan toimimaan, niin tämä on niin kuin keskeinen osa tällä hetkellä kaikkea ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, kaikkea kauppapolitiikkaa. Se on niin kuin aivan keskeinen osa geopolitiikkaa. Ja toinen kysymys on sitten se, että miten esimerkiksi teknologia kehitys vie meidät pois fossiilisista polttoaineista. Eli tulee uusia ratkaisuja, jotka on kestäviä, jotka on ympäristöystävällisiä, jotka sitten vähentää mahdollisuuksia joidenkin maiden fossiilisia polttoaineita tuottavien maiden tulevaisuuteen. Eli aiheuttaa heille säröä, niin kuin miten he sitten hankkii tuloja, jos kukaan ei halua ostaa öljyä enää. Meillä on tietenkin nyt, Venäjä on hyvin merkittävä esimerkki, mutta onhan siellä paljon muita tämän kaltaisia, että teknologia on niin kuin aivan keskeinen osa geopolitiikkaa tavalla, jota ei koskaan ollut aikaisemmin. Ja tämä tulee vaan korostumaan tulevaisuudessa enemmän ja enemmän siitä. Ja me puhutaan ihan erilaisesta tällaista lähtökohdista siitä, että
uudesta tämmöisestä kansallistunteestakin ja se, että me halutaan ostaa tuotteita, jotka on ostettu tai tuotettu meitä niin kuin lähellä ja tämmöinen uudenlainen unilateralismi oikeastaan. Nyt Yhdysvalloilla on, mä muista tarkkoja lukuja, mutta se liikkuu jossain 50-60 miljardin dollarin paikkeilla, missä yhdysvaltalaiset firmat saavat tukea hallinnolta siitä, että he tuovat puolijohdet tehtaansa takaisin Yhdysvaltoihin. Kaikkea me ollaan nähty, mitä se tarkoittaa, kun nämä arvoketjut disruptoituu tai niitä uhataan sillä, että puolijohteita ei saada, koska silloinhan mikään tuote ei oikeastaan toimi. Mutta tässä on hirveä ristiriita, kun maailman pitää se teknologian olla avoin ja yhteinen, ja sitten me nähdään tämmöistä niin kuin kansallistamista. Ja kyllä vain. Miten tämä asia tulee näkymään sitten tulevaisuudessa? No, siinä on myös se ristiriita siitä, että miten teknologiaa käytetään, että onko se totalitaarinen, autoratiivinen valtio, joka käyttää sitä kansalaisiaan vastaan, niin onko meidän silloin syytä tukea tämän kaltaista kehitystä teknologian avulla tai ei? Minun mielestä ei. Ja tähän pitää vetää niin kuin aika selkeä viiva siitä, että mitä me teemme ja mitä emme tee. Ja tässä meidän pitää myöskin Suomena, EU:na, osana niin kuin läntistä arvomaailmaa, meidän pitää muodostaa sellainen value-proppi niille maille, jotka ei välttämättä ole ihan meidän lähimaastossa. Puhun niin kuin Afrikasta tai Etelä-Amerikasta tai hyvin suuresta osasta Aasiaa. Siitä, että seuraako he meidän ja Yhdysvaltain tietä vai seuraako he Kiinan ja Venäjän ja Turkin tietä. Minusta tämä valinta on niin kuin aika selkeä, mutta ei se ole aina niin helppo myydä, riippuen siitä, mitä se valtio tietenkin itsekin haluaa. Kiitos vierailusta ja kiitos haastattelusta. Kiitos. Thank you.